Shalom ystävät, tervetuloa Yad Vashemiin. Yad Vashem on Israelin holokaustimuseo ja koulutuskeskus ja vuodesta 2006 meillä on täällä kansainvälinen kristillinen osasto ja mä johdan sen toimintaa ja haluan toivottaa teidät tänne tervetulleeksi. Israelissa on juuri ollut hyvin iso lumimyrsky ja te ehkä näettekin, että täällä on paljon kaatuneita puita. Yad Vashem on istuttanut maailman vanhurskaille eli juutalaisia toisen maailmansodan aikana pelastaneille tuhansia puita. Satoja niistä on kaatunut tämän myrskyn aikana, mutta minun takanani on Koriten Puumin ja hänen isänsä Kasperin ja sisarensa Betsin muistoksi istutettu puu, ja se on kuitenkin pysynyt pystyssä. Ja näiden maailman vanhurskaiden tarinat ovat ainutkertaisia. Myös jokaisella näistä puista on oma tarinansa. Ja kun te sitten tulette tänne Yad Vashemiin, niin toivon, että meillä on mahdollisuus yhdessä oppia jotakin näiden puiden tarinoista. Tervetuloa. Shalom.